60-luvulla ihminen laskeutui kuun pinnalle, Beatles nousi suosioon ja John F. Kennedy murhattiin. Tänään testissä on 2 60-lukulaista tuotetta. Raihlen sivulta sisään astuttavat vuoden 68 monot sekä Knaislin Black Star sukset. Nyt kuitenkin lähdetään tonne mäkeen ottamaan selvää, että olisiko näistä välineistä tänä päivänä vielä mihinkään. Raihlen monot on melko erikoinen systeemi. Tämä kuori on lasikuituu ja se halkee tästä keskeltä kahtia. Aukeaa tällä tavalla sivusuunnassa. Sisäkenkä, se on vuosien tiimelyksessä kadonnut jonnekin. Muistan, että se oli semmonen nahkanen nauhoilla kiristettävä versio. Laitoin sinne nyt tommosen Intuitionin oman sisäkengän, jolla mä saan sitten ton ylimääräisen tilan tuolta monosta poistettua. En tosin saa, kun toi varsi on niin laaja, tai siinä on niin paljon volyymiä, niin mä en saa näitä yläsolkia kiinni, joten täytyy vähän virittää. Mulla on tommonen silikonistrappi sitä varten, saa nähdä, että miten se pitää ja pelittää tämän testin ajan. Alasoljet mä saan kiinni. Luen kiitos, nykypäivänä soljet ei ole tällaisia kapeita. Omissa ensimmäisissä monoissa oli myös tällaiset niin kuin erittäin kapeat ja kivuliaat soljet. Näitä on todella epämiellyttävä sulkea ja avata. Alaosa lasikuitua ja tässä varsi on metalli kautta nahka. Ja voi olla melko vinhat. Suksena mulla on Knaislin Black Star. Tää on 205 pitkä. Melko pitkä suksi siis, mutta siihen aikaan tietysti kovilla vetäjillä oli pitkät sukset. Black Star RS. Siinä se lukee Black Star. Noin. Nuorempana pojan kloppina aina näitten ohi kävellessä ihailin näitä. Ajattelin, että näillä on vedetty. Ja niin niillä varmasti onkin vedetty. Pohja. Nykyisinhän pohjassa ei ole tätä keskiuraa, mutta kun laskettelusuksi selvästi on kehittynyt, sen evoluutio on tullut murtamaan suksesta, niin tällähän on tietysti haettu vakautta. Kantit mulla ei ole kyllä missään ihan valtavassa iskussa, enkä ajatellut, että mä kävisin näitä edes ajamassa. Vedin tähän vähän pikavoidetta pohjaan, jotta sillä olisi edes jonkunnäköinen mahdollisuus luistaa tuolla noin. Side on jo tämmönen modernimpi Tyrolian 120 Clicks. Siinä on takakappaleessa DINI-säätö. Se mikä tässä oli mielenkiintoista, että kun tätä täytyy nyt siirtää tätä takakappaletta taaemmas, jotta se menee noihin Raihlen monoihin, niin tästä täytyy irrottaa ruuvit, jonka jälkeen tätä takakappaletta saa siirrettyä taaksepäin. Katsotaan tästä suksen sivuprofiiliä vähän, niin jalkavuutta kyllä riittää. Ei ole rockeria kärjessä eikä kannassa. Rinne ei ole missään parhaassa kunnossa, mutta ei anneta senkään haitata. Onhan nämä kuitenkin kilpasukset ja mennään siis kilparinteeseen. Tuosta on ehkä 30 vertikaalia tai 20 vertikaalia kuulemma ihan hyvän olosta lunta, mutta sen jälkeen muuttuu lumi sit sellaiseksi palleroks. Jännittävää. Jos joku tietää semmoisen termin, että suksi vie miestä, mies ei suksea, niin ainakin tämän ensimmäisen laskun perusteella kyse oli juuri tästä ilmiöstä, paluu takaisin aloittelijan rooliin. Ehkä tää tästä, ehkä tää tästä. Voi olla, että se niin kuin
Se on varmasti vaan laskijan taidoista kiinni. Oon meinaan nähnyt filmejä, ja niitähän on, joissa tällaisilla suksilla vedetään melko rajusti. Ja voin vaan nostaa hattua niille laskijoille. Otetaan vielä pari kiekkaa alle tässä näin. Hyvä tästä tulee. Ihan huippusetti vanhoilla välineillä tulla tänne Swing Hilliin pyörimään. Ymmärsin myöskin ton askelkäännöksen ja painon keventämisen merkityksen. Siltä pikkasen niin kuin käännöksestä pumpataan itseä ylöspäin, jotta pystyy tekemään kivasti ton askelkäännöksen ja sillä saadaan sitten suksi kääntymään. Tässä joutuu ihan uudestaan opettelemaan näitä tekniikoita. Sen verran jäi kipinää tonne takaraivoon, että piti tulla uudestaan. Nyt kuitenkin sillä erotuksella, että kävin servisessä ajatuttamassa pohjat ja kantit, niin ei ainakaan luistosta ja kanttien purevuudesta kiinni, joten tänään otetaan miehestä mittaa. Edelleen sama tilanne monojen kanssa, eli tää monon yläsolki-asia ei ole mihinkään tästä näin edennyt. Samalla silikonistrapilla pistetään toi kiinni, sisäkengät on vaihtunut, mutta muuten asia on ihan yksi yhteen edellisen kanssa. No niin. Siinä on vissi ero, kun pistää vähän voidetta pohjaan ja kantit minttiin, että miten tää homma toimii. Erittäin hauska. Joutuu miettimään tätä laskettelua ihan uudella tavalla. Suksethan on painavat kuin mitkä. Tää mun suurin pullonkaula on selkeästi nämä monot. Eihän näissä suksissa varsinaisesti ole mitään vikaa. Hemmetin jäykät kapulat nää on ja painavat. Et jos nykysuksiin vertaa, niin tää on ihan hirmu keulapainoinen ja sit tää kanta on ihan superjäykkä. Sinne ei juuri painoa halua laittaa. Ja sit kun tää kokonaisuus on niin hutera, niin jos tekee virheen, niin virheen korjaamiseen kuluu ihan poskettomasti aikaa, jolloin niitä käännöksiä täytyy ehkä vähän tarkemmin suunnitella etukäteen kuin mitä nykysuksilla. Nykysuksilla ajaminenhan on ihan hirmu helppoa noin periaatteessa, mutta näillä se ei ihan toimi yhtä helposti. Ja sehän tekee tämmöisestä niin kuin Swing Hillinkin kokoisesta mäestä ihan sairaan hauskan, kun se antaa tähän tätä vaikeuskerroa. Tää oli erittäin onnistunut kokeilu ja kyllä kertoi sen, että ei se ole välineistä kiinni, vaan kyllä se on miehestä kiinni. Ja tämmönen pienikin mäki, mitä Swing Hill on, tai siis tämmönen pieni suuri mäki, mitä Swing Hill on, niin tällaisestakin saa oikealla välineillä kyllä paljon irti. Tosi hauska oli tutustua tällaiseen niin kuin historiajuttuun tässä näin. 60-luvun sukset ja 60-luvun monot pienellä viilauksella. Ja kyllä se vaan on näin, että kun välineet laittaa kuntoon, niin
se tekee heti tähän harrastukseen 300% lisää. Eli pitäkää ne välineet kunnossa, niin mäenlaskukin tuntuu mukavalta.